Hear the sound of music drifting in the aisles. Elevator process stretching on for miles. Music of the future will not end the day. It's only meant to repress and neutralize your brain. So seuraava kappale on soitettu tässä talossa aiemminkin, mutta ei varmaan viime vuosina ihan tätä alkuperäistä sovitusta, eli siitä saadaan pisteet.